Hei, terve vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Scope ja tänään pelataan vähän Steepia. Ja tää on tää Mount Everest, mistä me tullaan. Varo! Mitä et oo hullu? Robonis, oot aivan sairas. Okei, mäkin tuun, mä otan sut kiinni. Mount Everest pysyt kelkalla alas. Kelakkuin läppä. Oh no! Ei läpy pysty! Varo, Robonen, varo! No! En mä näy. Varo, Robonen! Ai saakeli, Hei! Suora mun pakkaroille. Nyt sattuu aanukseen toi hyppy. Mä haluan kerran vetää tää lumilaudalla alas ihan sairaan ison mäen täältä. Ei se lähti väärään suuntaan! Ei se! No! Mä halusin mennä toiseen suuntaan, mutta tää lähtikin nyt toiseen suuntaan. No joo, ei mitään. Tää on mun päivät. Tuplaväkkäri! Joo, ja pystyy täydellisesti! Mä en oo sua mapissa. Oi. Vitsi mikä mäkin. Vitsi tää vetää lujaa. Siis ihan tasasta lunta täällä. Oi. Sulla mennään missään Robonen tässä mapissa. Oi. Päkä. Tää seuraa johtaja. Mä seuraan sua. Mene. Okei, seuraa johtaja. Selvä. Täällä alhaat, että sä kerät kunnon vauhdit tuon tyylhän, niin täällä tulee joku hyppyri jossain kohtaa. Ja tää on vaan vaikea hallita näin kovasta vauhdista tää äijä. Tajuton loikka. Nyt tulee tripla! Ei, se tuli pää edellä alas. Poika juoksee, jaksaa. Katsotaan kumpi pysyy kauemmin pystyssä. Missä sä oot? Oot sä mun takana? Mä oon sun vieressä. Oi. Tuu mun vierelle. Joo. Se on meno nyt. Joo, kumpi pysyy kauemmin pystyssä. No, tässä hetkeen kun viimeis päivä. Pysy siinä. No. Mä otan first personasta. Oh no. Mitä? Hullun näkö! Oi saakeli, eihän mä näe mitään. Oi. Noni! Flippas, se oli siinä. Hyvästi. Ripperiinos. Pyöriks se siellä? Varo! Oi, mä Harri kato, mä tuun suiselee! Oh my god, varo sitä kiveä! No, mä kaatunut, herra! Oi, se kiveä nyt, se pysähtyy. Please. Ei, se meni justiin toi, ei mä jatkaa valumista. Ei oo todellista. Näyttää hyvältä. Oi, mitä? Ei taas, Robonen, voi Mulle tuli vielä KO, mä kuolin. Kuolit sä? Joo, ei. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Nyt! Multa bäkkäriä, kato! Oi, juttu! Melkein 4 bäkkäriä. Vitsi mä tuun lujaa! Kato! Puu! Oi, suoraan haaratenä puuhun. 1, 2, 3, 4! 4 bäkkäriä! Toi oli kova, 4 bäkkäriä. Temppu oli aivan hullu, ei taas, 1, 2, 3. Pysähy. Mä tuun täältä, poikani. Pois on! Oi. Ota siitä. Ai saakeli, miksi mä ite otan sit damakin? Hyppää mun päin, katsotaan. Ei mitään, Mitä hittoa mä päättänyt? Toi oli niinku tosi kiva base jump ottaa. Ui vitsi tää on kyllä Osuit sä! Mä pelastan sut, Scope! Mä pelastan sut! Vitsi tää on kyllä makeet lentää tälle wingsuitilla tarpeeksi läheltä tämä. Joo, mulla tais kaatuu tää Steve, hei. Oi, alkaa melkein osu kallioon. Pieni teknisiä viikkoa, ei voi itse mitään asialle, kun toi chatti. Mikä toi bugi oli? Tämähän on niinku ihan helppo kilpailu, tää on joku medium, mutta eihän tässä oo mitään haastetta. Oi, siinä oli, no niin just kun mä sanoin, ettei haastet, sit siihen tulee joku aita. Niekki, maali! Jaksaa sukeltaa, maali, jes mä voitin! Kohti ääretöntä ja sen yli. Otetaan Battle täällä taivaissa. Otetaan Battle. Oi, no! Oi! Mä putoin. Okei, joo. No. Mitä? G-Force 4. Oi! Mitä? Sä tulit kohti suoraan. Mä tulin sua jalkaan, niin äijä ei välittänyt yhtään, mut meitä kuoli siihen. Tää on hauska peli tälleen, kun just raidailee kahdestaan näitä. Tuu tänne, missä mä oon. Otetaan tää hardi. Tää on oikeesti hardi. Ei oo turhaa laittu nimeksi hardi tälle. Kai ne checkpointit voi tälleenkin vetää. Siis tässä ei ois mitään haastetta, jos tässä ei ois näitä puita vaan edessä.
Mutta kun tässä on näitä puita 5 miljoonaa. Oi, mä pääsin niistä puupeista eteen. No! Siis jos tän pääsee Ai kato moro. Ei, kato moro meno. Mennään samaan aikaan. Siis jos tän pääsee oikeesti läpi, niinku kulta-ajalla, niin mä nostan hattuun sulle. Oi, mäkin on pitkällä nyt. Oh, no. Oi, jo sit siihen kuolema.